Isoa metsää, sillä asioita kanssa joo. Niin, se siinä ulko-oveen heti siinä vasemmalla. Se patja on niinku... Tavallaan se ei kyllä ei ole helppoja kuvattavia. Niin, joka puolella. Ja siellä kaivettiin niitä sinun teoksia. Siellähän on nippukaupalla niitä piirustuksia ja tauluja ja kaikkea. Niitä on vaikka kuinka paljon. Miten sä kerkisit tekemään niitä talontöitä ollenkaan, kun taide vissiin oli mielessä? Kyllähän noita näkyy herkkiin. Mietitkö siellä mettässäkin koko ajan sitä, että mitä taideasioita tekisit? No enpä tiedä. Et. Nämä hakuasiat myöskin sitten, kun just niiden autot ja muut tämmöiset pitää sitten. Ja kuinka siellä niin kuin elämä rullaa sitten vuodesta toiseen. Ja kyllähän tämmöisen on niin kuin Airbnb-toimintaa, että sinne pitäisi aina olla ne tulijat ja maksajat, että ei sekään ihan yksinkertaisesti tule pannaan. Mielikuvitella, että miten paljon tässä pitää tapahtua ennen kuin tänne voi kuvitella ensimmäistäkään vierasta vastaanottamaan. Olisiko se niinku järkevää, että ensi kesä olisi niinku joku pieni osa vaan tai päätalo vaan tai jotenkin? Että... Ne en tiedä, mikä se on. Mikä se vai mikä meidän, miten me, mikä tuntuu mahdolliselta teidän mielestä? Aulis on itse asiassa ikään kuin itse jo rakentanut tätä museota, koska koko hänen ikänsä ajan hän on kerännyt kaikkea. Luetteloinut, laittanut pinoihin, pinkkoihin, järjestellyt. Kaikki on niin kuin numeroitu. Jokaisen teoksen takana on nimet ja